kanttiliimpää OneDriveOSin maahantuonnista ja myös olen tuttu Nelosen Start-autoiluohjelmasta. Meillä Nelosen Startissa oli pitkään se haaste ja ongelma, että kun kuvattiin autoja ja kuvaukset alkoi, niin tietenkin haluttiin, että auto on puhdas. Ajettiin se pikapesuun ja sen jälkeen pikapesupaikalta kuvauspaikalle. Mutta useimmissa tapauksissa auto ehti likaantua ja kesäaikaan pölyyntyä sitten jo tuossa matkalla. Ja ongelmaa löytyi vihdoin 2013 keväällä ratkaisu OneDriveOS, vedetön pesu ja kiillutus, joka on aikanaan kehitetty kuiville olosuhteille lentokoneen pesuun. Eli lentokoneen pinnalla, jos on pölyä ja likaa, niin siinä on ilmanvastusta enemmän ja kulutus kasvaa aika merkittävästi. Piti saada muun muassa Saharan autojen maassa lentokone puhtaaksi ja kiiltäväksi ilman vettä, ja OneDriveOS kehitettiin siihen tarpeeseen. Siitä se meni sitten asuntovaunu- ja matkailuautopuolelle ja sieltä taas sitten auto- ja moottoripyöräpuolelle. Ja mahdollistaa siis auton pesemisen juuri siellä, missä haluaa ja koska haluaa, koska ei ole sidottu veteen eikä mihinkään muuhun. On vaan ainetta pullossa, suihkaus pinnalle, pyyhitään lika pois, se jättää samalla vähän vahaa ja sitten kiilotetaan toisella, niin meillä on vahapinta, suojattu pinta, kiiltävä pinta autossa. Ja parasta on se, että toimii kaikkiin pintoihin, maalipintaan, lasipintaan, muovipintaan, kromipintaan, ihan kaikki. Voi muun muassa pestä tosi kätevästi lasit auton sisältä. Ja toimii muuten myös kotona tai toimistolla niin ikkunoiden ja peilien putsaamiseen. Kätevä aine kerta kaikkiaan. Kannattaa kokeilla. On muuten kotona ikkunoiden pesu aika paljon iisimpää, kun etätte löytärätä ja lotrata veden kanssa.